Ei se näy ulkokuorista, mut välillä tääkin hajottaa. Takki tyhjän eikä mitään kotiin tuomista. Jos jotain aloittaa, niin ei voi alkaa pelkää huomista. Eihän se kai siihen vika kertaa ikin jää. Täällä vaan pakko kattoo kuka pitää kiinni pissin pää. Turha kieltää et välillä hiertää tää kiertää. Jatkuvasti liikkeellä vaik en ois ees menos mihinkään. En oo ukottamas ettenkö ois kurottamas koko ajan ylemmäs, mut en oo ketään unohtamas. Enkä mitään pois pudottamas. Velkaa niille joille kelpaa vaik en oo tältä hetkeä tulos takas.